Silleen jee jee. Silleen jee jee. Niin jee jee. Jee. Ensimmäinen, okei. Okay. Tai siis mihin ihmeeseen se on? Se partakamera. Niin partakamera. Tää on kunnan trollausväline. Antaa krateen 23. Muulle tyypille serverille. Ja tämä sama. Lukin. Oh, anna eikö muu mene. Yes. Jaa, jaa. Nyt lähtee bot boy. Vittu rumaa. Niin hevillä se hienompi kuin mulla onkin sieltä toinen pipo, joo. Nyt se vaihe